Kuka säätää pelin ohjeet minuutissa? Tarvitset ensiksi pelille aiheen, eli jonkin kiinnostavan lakihankkeen. Voit valita itse tai käyttää valmiita pohjia. Lisäksi tarvitset ohjekortit pelaajille, materiaalit, joita pelaajat tutkivat, ja alustan, johon pelaajat kirjoittavat kannanottonsa. Näytä pelaajille video, näin lait syntyvät. Ja kerro heille pelin aihe. Sitten jaat pelaajat ryhmiin ja kukin ryhmä valitsee roolinsa. Annat pelaajille koodin, jolla he pääsevät tutkimaan aitoja lausuntoja ja lakiluonnoksia aiheesta. Kun tunti lähestyy loppuaan, pidät kuulemistilaisuuden, jossa kaikki saavat kertoa tärkeimmän pointtinsa lakihankkeesta. Voit myös tehdä seuraavalle tunnille lausuntoyhteenvedon pelaajien ajatuksista.